Hello! Kaunis päivä on tänään. Hirmu kaunis aamu. Aurinko kirkkaalta terältä paistaa ja pikkuinen tämmönen lumehärmän muassa. Siis tänään on kun ottaen kellosta. Olisiko 4.11. En nähnyt kellosta, kun se oli tää harjoitusohjelma päällä. Niin lähdin kahtelemaan vähän karhuhommoa tässä. Teillä on nyt on maanantai. Se oli lauantai aamuna, niin oli karhu liikkeellä vielä. Tai tämähän meni oikeastaan silleen tämä homma, että viikko sitten lauantai aamulla olin tuossa ton kuulon kanssa hirvenmetällä ja huomasin, että se jäljittelee tuolla nokkamaassa, niin mennä tuherti ja reissu aloitettiin silleen, että se löyti tuosta ilviksen tappaman jäniksen. Varasti ilvikseltä sen puolikkaan jäniksen ja se jo vähän mieltä lämmitti. Nostin sen jäniksen tuonne kuusen oksaan ja jatkettiin matkoja. Sitten me jo heti huomasin, että tämä nyt ei ihan lähde niin kuin me on suunnitellut tämä homma. Ja sitten se rupesi jotain jäljittelemään siinä ja me parissa kohtaa kahoin, että on karhun jäljet tuossa sammalikossa. Me ihan varma on siitä, että on. Ensin oli tuossa kivisessä särkässä niin sillä piällä minun mielestä ja sitten kun menin tuonne kuusen taimikkoon, niin siellä oli kansa. Ja no minun vähän rupesi ympäsemään se, kun me olimme hirvenmetällä ja se ei edennyt se haku mihinkään, kun se nyherti ja sitten yksi semmonen paikka oli tuolla semmonen älyttömän sakkeen kuusen taimikko on. Siinä on leppeä kasva ja semmonen piälä ja miehenkorkunen vähän, 3 metrinen ehkä, aika pitkän miehenkorkunen tuo närreen taimikko on siinä alla, niin se monta kertaa palasi siihen samaan kohteen. Mietin, että mikä ihme siinä on ja menin kahtomaan, niin se oli karhun makkuupaikka. Ihan tuore. Se on karhun makkuupaikka, aika tuore. Hyvä. Hieno. Hienosti. Ei oo tämä elukka kaukana. Ja siinä oli haju selvästi tallella siinä, siis tosi vahva haju oli koiralle se. Haisteli toheltiin sitä makkuupaikkaa ja sitten niitä kuusen oksia siinä ympärillä ja hetken päästä niin se sitten hävisi minulta siitä ja sitten me kahoin, että sillä mahtoi joku elukkalla eessä, kun se vauhti oli jotakin 14 ja tämmöstä ja se suherti sille jossain 300-400 metrin päässä miusta niin ja se silleen polopeli se. Kierti semmosen yhden taimikkokummu ympäri 2 kertaa ja omasta jäljestä meni yli ja teki pari pitkeä tai yhden semmosen ihan lyhyen tökköksen perään ja sitten teki yhden semmosen 100 metriä pitkän semmosen neulanpiston. Teki ja sitten hyppäsi sitä sivuun ja se jatkui jonkun aikaa se homma, ehkä parikymmentä minuuttia siinä melko pienellä alalla ja sitten se loppui. No sitten koira tuli minun luokseen, minä kytkin sen läksin pois, kun ei siinä ollut hirviä siinä maastossa, niin vaihdetaan paikkoja. Nyt lauantai-aamuna tosissaan niin karhu oli läpsytellyt tässä lumella niin tätä tietä ees takaisin ja minun mielestä se meni tuonne samaan kuvioon, missä se oli silloin viikko sitten. Ja sitten siinä oli semmoset vanhemmat jäljet, jotka oli varmaan silloin, olisiko silloin päivällä kävellyt, kun sitä lunta satoi silloin torstaina. Niin semmoset jäljet oli kanssa siinä. Niin jos me en ole ihan tarkkaan saanut, kun sitten pikkusen lumehärmän tuli ja peitti, että peitti ton jäljen, että en saanut selville sitä, että mitenkä siinä kävi, jotta onko se nyt tuossa kierroksessa vai eikö se ole, mutta kaukana se ei joka tapauksessa ole, koska nyt ollaan tosiaan marraskuun puolella ja kyllähän suurin osa valtajoukot niin karhuista, niin nehän on jo asettanut pesäkenttiä ja ovat jo ihan unten mailla. Mutta sen verran on sanottava, että kun Pohjois-Karjalassa on aika paljon karhuja, niin yllättävän monta karhua tiedän vielä, mitkä on jalakkeilla. Mutta tietysti jos niitä on useita satoja niitä elukoita, niin niin.
tosin sitä muutama jalakkeella on, niin sehän kuuluu ihan kuvioon, että ainahan se pikkuinen porukka niin seikkailla niin pitkän kuin vaan lumisen mahdollista ja jotakin ruokkoa syömistä löytyy ja sitten pötkähtävät johonkin vähän häppöisempään paikkaan talveksi. Mutta tässä on kuitenkin hyvä sauma, niin minä en tiedä yhtä, että pystyykö seuraamaan tuolla metässä jälkeen ensinkään, mutta minun tarkoitus on yrittää katkaista tuota kuvia parista kohtaa sille, että jos se olisi vielä liikkunut siellä, taikka jos saisin vanhempaa jälkeen niin sitä ylös, mutta voisin vähän päätellä, mihinkä suuntaan se meni. Ja sitten minulla on 3 täyttä akkua droneessa, niin minä lentelen nuo taimikot ristiin rastiin. Ja tämmönen projekti on tänä päivänä eessä. Otan myös kiväärin mukaan tuossa, vaikka vähän tuulinen keli, niin jos vaikka teeriparvia näkyisi, niin pitska ottaisin Öylissä iltana näin tässä kaksi semmoista pientä parvea. Kun me illalla jo yritin droneella haravoittaa aluetta, mutta en oikein onnistunut saamaan sitä mitään aikaa, mutta kokeillaanpa nyt vielä mitä tässä käypi. Jos ei mitään löydy, niin sitten kokeilen tuosta yhdestä rannasta kahta, että montako hirveä siihen taimikkoon on mennyt tuolla droneella, kun se on aika paljon jälkeen. Mutta tämmöisillä evellä lähdetään tähän päivään. Niin muistakehan, katsokehan video loppuun asti, niin näette miten tässä käypi. Ja muistakehan tilata jo tässä vaiheessa. Jos ette ole vielä tilannut, niin tuosta subscribe. Hyvä, mennään hatellaan. Siis tää olisi karhulle ihan mahdottoman omiaan pesämaaksi tämä mäki tässä. Tässä on tämmöstä kiviraunio tuolla tai tässä rinteessä, ei tämä nyt mikä iso vaara on, mutta niin tässä on tämmöstä vähän siellä tiellä. Tuommoisen alle olisi tosi helppo mennä makkuun sopivaan paikkaan. Ja sitten tuossa toisella puolella on sanottaako varmaan 20, jos ei 30 hehtaaria, niin on semmoista tosissaan sakkeita taimikkoa. Aika hyvät paikat pois kyllä. Silleen spontaanistikin pötkähettiin. Tähän saattaa olla sama karhu, mitä minä kuvasin silloin keväällä. Silloinhan minä oletin, että se oli tuossa vieressä mäessä makkuna, niin siihen on niinku kilometrin verran tästä matkaa, mihin se tappoi sen hirveästi. Tää voi olla hyvin niin sama elukka. Tänne kivirauniin en kehtaa ihan hirveästi lähteä kävelemään, miten kävellä sen karhun piälle. Tarkoitus ei sun saada sitä liikkeelle. Päinvastoin. Haluaisin vaan tietää, että missä se mahdollinen pesäpaikka on, koska sit on ottaa uuden kuvausprojekti vähän paremmalla menestyksellä kuin viime keväänä. Katellaanpa, mitä tätä löytyy. Pari viikkoa ollut nyt, tai tässä 3 viikkoa, niin ollut nähdä videohan kanssa niin varsin hiljasta. En ole kerta kaikkiaan kerinyt leikellä mitään. Minulla olisi tuossa kesken, niin kuvasin syksyllä, aika alkusyksystä, niin semmoisen videon karhujen kuvaamisesta ja sitten tuosta laukasin siinä mielipiteitä tuosta kaupallisesta hommasta ja sitten avasin muuten vähän rastaita hirveet mieritteleville. Pilemarjon niin paljon. Niin, mihinkähän me jäi? Niin siihen, että kaupallisesta kuvaamisesta niin julkilausuin siinä mielipiteeni ja sitten kerroin muutaman sanan tuosta omia ajatuksia tuosta karhun kuvaamisesta ja sitten tuosta kojuhommasta ja muusta. Ja sitten karhujen käytöksestä niihin liittyen, kun nyt on paljon ollut porinaa tänä kesänä näistä vihahommista ja muista. Niistä vähän laavuin, mutta en oo sun sitäkään leikattua. Sitten yksi hirveä haakutuspätkä on, johon sattuu pikkusen kommelluksia tässä. Niin semmonen on vielä julkaisematta ja katsellaan nyt, että mikä päivänä tänne tässä tehdään. Mie tuun tänne näinä päivinä vielä Masin kanssa, jos jopa huomenna, niin linnunpyyntiin. Tässä on mahtavia tulipuita. Ihan siellä se on tiellä. Siellä joku muinainen linnunpyytäjä lyönyt kirveeseen joskus
tuommoisia tervaksia joka paikassa. Tänä aamuna muuten kuleksin tuossa, tai no monessakin paikkoon. Kahtelin kaikkia jälkiä ja kävin tuolla kirkolla puntin kolistelussa heti aamusta, niin siinä kiinnitin jo merkille, pistin semmoisen asian, että Ilveksin jälkeen vähän siellä. Täällä oli Mäkrässä ja kirkolla näkyy olevan ja Heinävaarassa näin heti tuoreet Ilveksin jäljet. Ja sitten myös näytti, että pentue oli ollut meidän tuossa heittolaatikolla aamulla. Ja sitten jos joku ei ymmärrä, jos joku ei tiedä vielä mikä on heittolaatikko, niin minä kerron kaikille kaupunkilaisille. Niin se on semmonen laatikko tuossa keskellä asutusta, johon postinjakaja heittää aamulla karjalaiset tai paperileheen. Kaikki hakkoo sen sitä oman lehtensä. Niin heittolaatikolla oli Ilveskäinen minun lehteä lukemassa tai pennut. Ja sitten lauantai-iltana näin, niin oli pentuporukin jäljet. Pentuporukin jäljet oli tuossa Emä ja Kakkoset. Oli kulkena tuossa keskijärjellä sitten no tähän kun tuli maasto, niin yllätys, niin isot Ilveksin jäljet oli tuossa tietä pitkin. Kissa, vaikuttaa hyvältä kissatalavelta tämä. Tai alakavalta talavelta. Hyvät kissakannat on. Etten sanoisi jopa. Arvelkkeehan esimerkiksi tätä, miten hyvä karhunpesäpaikka olisi tämmönen. Hyvin pienellä vaivalla, niin vähän kuin kohetelisin. Tuonne menisi ihan kohtalaisen kokoinen karhu. Vähän kaivastutaan. Olisi hyvä karhunpesäpaikka. Ihan toivotunta oli tuon lentäminen. On niin kirkas keli. Siis kaunis keli, mutta ei sovi tuohon lentämiseen alakkuun. Ei. Niin siis minun ajatuksena oli se, että jos vähän avoimempia maata pitkin halakonut tuon, tai kohtia pitkin jos halakona tuon vesakot tänne alaspäin. Ja jos olisin sattunut näkemään vaikka epäilyttäviä jälkiä, mitä olisin sitten voinut, jos nyt olisi nähnyt seurata, niin ainakin kotona tietokoneella on voinut päätellä, että mitä on kulkenut missä ja minne, että olisi voinut huomenna vaikka jatkoa, mutta ei onnistu. Tai saattaisi onnistua tuskin sillä olinteen jälkeen. Ja se on vähän reunaedellytys siihen löytämiseen, että jonnin sorttinen reunaedellytys saattaisi olla niihin löytämiselle se, että niitä ylipäätään olisi. Kai hirven jälkeenhän tuo ihan täynnä tuo ranta. Siis se on aivan tupaten täynnä. Mä yritin niitäkin lennellä huvittua itse, että olisi ehtinyt hirviä tuosta, mutta eipä löytynä. Vähän joka suuntaan meni niitä jälkkiä, seurailin kohan kaikkiin mahdollisia ilmansuuntiin, mutta ei löytynä hirviä. Siinä on semmosia kuusturapuskia ja vähän väliin semmoista pikkusen korkeampaa mehteä, niin ovat ehkä siellä. Tuossa ihan paljakka aakolla näkyy ehkä lehmä ja vasamaanu, kun se oli kahdet erikoiset makkut vierekkäin, mutta nekin oli sitä kaikonut. Joo. Kyllä se nyt on semmonen homma, että joko se asettuu se karhu, taikka sitten mie tulukihin täysin tuon vierin tuon. Tai en minä oikeastaan väärin tulukinut, kun mä oon hirveän tarkkaan sitä tutkinutkaan sitä asiaa. Miehän nyt on nyt pari havainnon varassa ja silloin lauantaina on ollut hyvä keli, on hyvä mahdollisuus turata ja yrittää saada jonkunnäköisen mottin tuo elukka ja vähän paikannettu, että missä se on. Se olisi helpottana, mutta kun se oli se hirven metätys niin kiivasta, niin tuosta kuulon liipasi irti ja siinä oli kahdet aikuisen hirven jäljet. Menivät vähän eri kohdista, mutta kuitenkin samaan suuntaan. Ja no mesin jäljellä laittain mä olisin sen maastoon. Ja eipä mennyt aikokka, kun se noin 1,2 kilometrin päässä minusta niin näkyy vauhtiloista, jotta nyt läks hirvi ja ei haakun pärräystä kestänyt. Ja sitten siinä tuli tosi mukava seikkailu. Siinä niin tämähän se on mulla selvittämättä. Selvittämättä tämäkin samaan tien. Niin
Se kimpossa löytyi ilmeisesti aika läheltä siellä 2 vai oliko siinä meitä peräti 3 meidän valtavan suuresta 6 hengen, 7 hengen seurueesta, niin oli passissa sillä eessä ja se löytyi aika likeltä niitä se elukka ja sitten se kimpos ja kuorto, tuo hirmu pitkä ja kappea meidän alue tuossa ja sitä reunua pitkin meni ja yksi töytäsi jo autolla vähän sinne vastaan ja no ei kerinyt ja sitten se meni alueesta ulos ja lahjakkaasti meni tuonne yhteen salaameen, mistä aina mennään hirveet yli. Verrattuna se salami on sulanut. Tämä on tosi vaarallinen keli, kun lammet on jäässä. Ja kanihan se meni sinne ja koira ei sitä uskaltanut uida yli. Se ei joku 10 metriä leveä, mutta aika kylmä oli. Ja jos ei ihan kannassa on, niin ei varmasti kyllä kuuno uisi siitä yli. Ja no se jäi siihen haukkumaan siihen rantaan, kun sitä suututti, kun se ei päässyt sitä yli. Ja sitten mie arvelin, että katsalla tässä, että mie kierrän sinne aatolle ja otan sen koppaan sitä ja laittaa takaisin omalle puolelle. Ja hirmuinen kierto on tuosta. No, jos ei ihan 20, niin pitkän matka, 20 kuitenkin on matku kierrettiin. Ja sitten niitä paskateitä rummutto sinne ihan sinne pussin perukkaan, sinne rantaan. Ja mie kun tuon rantaan, niin se koira tajuu, että nyt se yrittää hänet ottaa kiinni, ja se tuli hätä, niin sitä sulanreunasta niin jäätä pitkin meni yli sitä salamesta. Ja mie katsoin, että ei voi olla totta, että nyt se on toisella puolella yhden äkkiä kävin jäljet kahtomassa, niin oli liukastellut sitä liukasta jäätä pitkin sitä yli ja sitten oli avaanto sillä toisella puolella, mihin oli jo mulahtanut sinne vetteen jääihin, mutta siitä oli päässyt ylös. Liekö tavannut jalat pohjaa tai ollut kivi tai joku siinä alla. Taikka sitten ei vaan tapahtui kaikki niin nopeasti, että se pääsi. No sitten metri siitä eteenpäin oli jääpettänyt ennen rantoa, mutta siitä oli sitten uinut rantaan sen 2 metrin matka ja sinne meni. Jotta me tuumasin sen seikkailun jälkeen, että on minun hermorakenteelle vähän liian hurjaa touhutua tähän aikaan syksystä, että haettaisi jos vaikka kestä. Pitäis koiria kiinni sen aikaa, kun on jäät on kunnollisesti. Mutta hengissä selvisi miehet ja koirat vielä, niin kaikki meni hyvin. Mutta semmonen seikkailu oli sitten siinä, niin ei siinä oikein kerinyt karhun jälkeen paljon sitten perkkoomaan. No sen seikkailun aikanahan sitten tuo kaverin koira otti sitten kaivo hirven, joka haukutti jopa. Ja sitten siihen rakennettiin täydellinen hirviansa ympärillä, se kuoli. Ja sitten se meidän varsinainen jahti nyt on oikeastaan, se on ohi on. Jotta nyt sitten seuraavia seikkailuihin. Kato tien vars vielä vähän yrittää kävelemällä kahta. Tässä on tuoreet hirviä. Tai siis yölliset. 2 hirveä sitä on mennyt. Niin 2 on mennyt. Tuosta 1, 2. Tuon. Nämäpä saattaa olla mitkä tuolla rannassa äsken. Juu. Tässä kuultaa vielä karhun jälki. Tai niinku menojälki. Ihan selvästi tuonne eteenpäin on tämä jälki. Katsotaan. Mikä tää kuvion nimi oikein on? Onko tuo minun oletettu kierros edes oikein? Saisiko tästä mitään selveä enää tälleen? Kävelen. Autosta käsi ei erota enää kyllä mitään. Mutta. Ja sitten tässä on jälki, mikä paloo vaan. Näkyy vielä kuitenkin tuon verran. Se on mahtanut mennä tuon autorenkkaan jälkeen niin tarkkaan tuosta, että sitä ei pysty näkemään. Tämä on varmaan perää. Minä luulen, että mulla on nyt semmoinen kuva, että se on ollut tuolla kierroksen sisällä, niin kuin minä kuvittelin. Se on tullut tuosta, käynyt tuolla tekemässä pätkän tuolla tietä pitkin tuolla, ja sitten se on palannut läpsytellyt tästä takaisin. Samoin jälkeen. Ei, kyllä tässä pitäisi näkyä, jos tästä olisi tieltä lähdetty pois.
Tässähän tämä jälki menee niin tuonne päin edelleen, että ei tämä mikään uhalla iso karhu ollut, mutta ihan oikein karhu kuitenkin. Semmoista aika vauhdilla on mennyt, tai vähän reippampaa tahtia on mennyt tässä. Tässä on ihan tien reunassa. Oh yeah. Se oli semmonen retki se. 4 kilometriä käveli ja 4 kilometriä kävelin tossa ja ei siitä tullut kyllä hullu hurskamaksi. Todennäköistä on se, että se on se. Silläkin on käynyt niin kuin mitä Sopi ajatteli, että se on mennyt sinne autorengasta pitkin niin tarkkaan ja sitten se on tullut takaisin, koska sillä perällä ei se ole laavanttaa. En nähnyt eikä kukaan muu puhunut nähneensä karhun jälkeen. Mikä vielä tuosta tuon yhden kierroksen kotiin mennessä ajan tuosta. Ja jos siellä lumeella näkyy jäljet, niin sittenhän minä voisin todeta, että peli on menetetty, se meni tuonne. Mutta minä kuitenkin luulen, että kevätpuolella mitä sitä jostain karhunpesän löydän. No ennen niin ollut semmosia käsityksiä, että tässä saattaa olla karhuja pesimässä, mutta en ole kyllä ihan hirveän jostain syystä niin en ole hirveän aktiivisesti tällä suunnalla hiihdellyt, mutta paitsi viime keväänä nyt hiihtelin tuolla toisella kantilla, mutta niin kuin täällä päin. Tässä Salon laajalla. Niin en ole ehtinä enkä löytänyt karhunpessiä tästä, mutta on semmoinen kuva ollut minulle, että tässä on ollut. Tässä on ollut myöhäisiä liikkeitä monesti ja tässä on ollut aika aikaisikin liikkeitä näkynyt, niin jostain tästä putkahtelua. Onhan noita elukoita. Minulla on nyt ensi kevättä varten muutama hyvää tärppisuunta, mistä kannattaisi kokeilla. Tää oli ihan hyvä kesä karhujen suhteen kyllä siinä mielessä, että minä näin karhun tai karhuja niin 7 kertaa. No autosta näin aika monta, mutta kuitenkin näin. Näin ihan metässäkin. Metässäkin näinkö minä nyt 3 vai 4 kertaa. Ja sitten kopilla näin. Mut sitä minä lasken, niitä minä lasken maastossa nähyiksi karhuiksi. Minä olen tehnyt ihan tilastoa joskus. Minä olen niinku yrittänyt vuosien saada ne kaikki näkökarhut niin kirjoita paperille ylös. Ja pitäisi ihan ynnätä ne ja kahta, että paljonko niitä on ja miten monta eri karhua. Mutta on se aikamoinen kasa. Mitä niitä on erilaisissa tilanteissa tuolla metässä nähnyt. Jos ei lasketa semmosia, mitkä on jotakin reenikarhuja tai muita, mitä on haakutettu tai mitkä on sattunut koira eteen tai kopilla, mitä on nähnyt, niin kyllä niitä spontaania tilanteita on ollut aika paljon. Mutta nyt ne on auttamattomasti tältä syksyltä ne on ohi nyt. Ne tilanteet. Vai hyvä, mukava karhuvuosi on takana kyllä. On ollut kaikenlaista havaintoa kyllä ja kaikenlaista puuhaa karhujen parissa aika paljon, että oli kyllä menestys. Ootin paljon tältä keväältä ja kevät oli kyllä enemmän kuin olisin voinut oottaa. Ja kesällä havaintoja tuli reilusti ja nyt vielä syksylläkin niin ihan oli. Ja koiraa pääsin kyllä kokeilemaan ja testaamaan, että ensi syksynä kun samanlaista jatketta, niin voi olla odotettavissa jotain pientä kehitystä, mutta pienillä harppauksilla eteenpäin. Se on semmoista nimittäin se. Ne pihakarhutti, mistä oli hirveä tohina, ja ne kauhean vaaralliset pihakarhut, mitä pyörii, niin nyt niistä, eikö jännä, kun niistä on loppunut nyt niiden ympärillä on loppunut se vauhkoaminen. Kun talvi tulee, se pakottaa karhunpojan tuonne maan alle, niin karhunpojan pakottaa maan alle talvi, niin se häviää pihamaistakin. Ensi kesänä on sitten uudet petkut. No se siitä. Se siitä ja sen kestävyystä. Tykätke ja tilatke, niin palattan astian tulevina päivinä. No, terve. Jaha, no nyt on sitten tuore karhun jälki, että tämä on ihan eri karhu. Hänen veti isot jäljet on tässä. Jaha, kävi tuuri. Tämä ei kaukana voi olla. Tätä pitää droneella ehkä pikkusen kokeilla. Tämänpäiväinen jälki. Tää on tehnyt pitkä perää tässä tielle.
tosi iso jälki. Valtavan suuret jäljet. Iso on naula. Ja mikä tuolla on tikulla tuolla. Tuossa on hyvä jälkimistä. Tuosta poikki. Tuossa pyrähti ympäri, niin mihinkä tämä tästä hyppäs oikein? Ei tullut minun vastaan tuossa. Tuosta vastaan. Se oli kutkuttava havainto. Ei loppunutkaan tää video vielä siihen, kun sanoin, että no terve. Tosiaan olin kotiin ajelemassa ja kävin yhden tieleenkin tuossa koukkoomassa tullessa. Niin vielä sattui ihan eri karhu. Tämä on iso ukko. Tuohan ei mikään erityisen iso ottuu, mitä minä alun perin seurasin tuolla. Tämä tuli ihan toiselta kantilta vastaan ja minä luulen, että se hyppäsi minun auton eestä tuossa metän puolelle, kun se on läpsytellyt sitä tietä pitkin tulla niin isänä elekkeen sieltä ja sitten yhden äkin oli pysähtynyt ja löynyt jarrut pohjaan ja pikkusen palasi ja hyppäsi helekkarin pitkällä loikalla tuonne metän puolelle. Ja pikkusen mulin sen Ronella lähön kanssa siinä se kerkis karata alta pois siitä. Minusta tuntuu, että se olisi ollut ihan löydettävissä tossa, mutta minä en oikein osannut nyt. Pitelle onkaan tullut minusta näin pöteeri, jotta en tuommoista hommaa osaa tehdä ennen. Niin jäi löytymättä. 1000 talan paikkoa kyllä tarjosi tuo. No vähän nyt tutkin nuo videot, kun tuossa lentelin tuossa jäljempiä perhana kun kirskujarru. Kun tuossa jäljempiellä lensin, niin siinä oli näkyy sitä jälkeen, semmoista polovellepa jälkeen. Voihan se olla, että se on ollut tuossa taimikolla jo aiemminkin. Se tuli kyllä tuosta tien toiselta puolelle, mutta mistäpä noista karhunmetkuista tiedätte, että minkälaisen lenkin se on kiertänyt. Oisko, mutta olettamus on nyt tuon tieltä poistumisjäljen perusteella, että kyllä se varmaan jotain sääkähti, ja tuskin tottahan se minä olin, kun et saa ketään muita koko päivänä ajanut kuin mie. Oispa ollut mahtavaa nähdä. Just kun sanoin teille, että ennen enää tänä syksynä niin ei tuo kyllä varmaan kaukana ollut. Aika harttaan tulilma tekee, kun tämmöisenä marraskuisena iltana tuossa kauniina pakkasiltana tuossa taimikolla, ja se jo tiedät, että se elukka on tuossa hyvin niin lähellä, niin aika kiitollinen olo tullut. Sopi tämmösten elukohen kanssa teillä assuja olla. No, se pistää ehkä minun huomisaamun suunnitelmat pikkusen uusiksi. Se oli tarkoitus lähteä Masin kanssa jo aamu varhaisella mehtään mutta eipä tulla ensinnä kuitenkin käyn puntikkolaistelemassa jo silloin pimmeä aika, eli jos ennen 6 olisin siellä ja sitten ilmestyn tähän ja heti kun valakennoo ja jos minä tossa nyt vaikka pari tuntia kävisin askaroimassa, niin kyllähän minä vielä kerrankin sen pystykoronikkansa mehtään.
Mutta tämmönen erittäin hauska havainto. Yllättävä käänne tähän retkeen. Se pienempi karhu, niin mä olin laskenut väärin ja se oli tullut ulos sitä. Se löytyi tuolta toiselta tieltä se jälki ja se meni pois. Jotta se perseytyi, mutta sitten tämä paikkas vähän tätä. Katsellaanhan mitä huominen papa tuo tullessa.